Erittäin loistavaa huomenta kaikille. Tultiin tänne Teeripassiin ja tällä kertaa ollaan tämmöisellä suolla, missä ei aikaisemmin käytykään. Ja tosiaan valittiin passipaikka vähän sen mukaan, että tuossa keskellä suota on tuommoinen pikkuinen rimpi. Ja sitä ympäröi, voipi sanoa, että suo ainoita mäntyjä, mihin Teeri voisi hyvällä tuurilla istua. Ja sitten tuolla selän takana on tuommoisia isoja laitapuita, mihin kans Teeri voisi istua, jos tänä aamulla lentelee. Ja eikä siinä. Puolen tunnin päästä lakkaa aurinko nousta, niin ruvetaan oottelemaan, lentääkö se Teeri tänä aamuna. No niin, aurinko on noussut ja kello alkaa olla vartin yli 8 ja ei mitään vielä ole kuulunut. Tässä puoli tuntia vielä odotellaan ja sitten kerätään kimpusta kampusta, ei mitään ala näkymään. Niin tuossa tosiaan aloitettiin aamu virittämällä tuo kamuverkko tuohon ja vähän katseltiin näitä sektoreita, että mihin pystyy ampumaan ja katsottiin etäisyydet valmiiksi, niin tiedätte senkin puolesta ampua sitten. Ja ruvetaan tuossa seuraavaksi vähän suhauttelemaan ja katsellaan vielä vähän aikaa, että onko tällä liikehinttää tälle aamulle. Tosiaan 8 astetta lämmintä ja semmoinen 3-4 metriä sekunnissa oleva tuuli ja puuskittaa sitten vähän kovempikin. Niin ei mikään paras keli tähän hommaan, mutta toivotaan vielä parasta. Ei hitto, ohiko se meni? Hetkinen. Ei, kyllä se putosi. Näin jos aika, että miten voi tuohon ohi ampua, kun 50 metriä matkaava. Ei ainakaan kunnollinen osuma ollut, että käy vähän kahtomassa, että ei karkka. No niin, löytyi Teeri ja semmonen 100 metriä oli tämä tappas lentänyt. Äkkiseltä kun katsotaan, niin melko alavoittainen laukkaus oli, että tuki oli vähän semmonen huonohko, niin pääsi sen verran liikahtamaan, että todennäköisesti suolilta meni tämä laukkaus, mutta eipä siinä. Teeri löytyi, niin kaikki hyvin, niin lähdet tähän oottelemaan, jos joku Teeri vielä löytää tälle aamua tähän suolen, niin lähdet tähän passiin. No niin, se kello nyt 8:30. Tultiin takaisin nyt tähän passipaikalle ja tilanne vähän aikaa kerkisi tuossa rauhoittua, niin tässä ollaan kuulosteltu, niin
tuossa suon takana on tuonne mehtäkohta ja sen takana on pienempi suo, niin sieltä kuuluu tällä hetkellä jonkin verran suhaattelu, niin siellä teeri on, niin ruvetta myöhin suhaattelemaan tässä ja katsottaisiin vielä tälle aamua sattuu tähän tulemaan. Tässä mittarilla kahtoo matkan tuossa tuota teeriä tuli tuohon, niin se kaumassa on 260 metriä matkaa, niin siinä on aivan liian pitkä matka edes ruveta suunnittelemaankaan. Nyt tuossa lähellä on yksi teeri, mutta on tuota puusta melko paljon tuossa eessä, niin pitää vähän lähteä kiertämään, että saadaan parempi paikka, että saadaan näkyvyyttä. Voi hemmet, ei ollut varmaan ennen kuin muutamasta sekunnista kiinni, niin just tämän piikille, niin ei muuta kuin teeri lähtee lentoon. En ihan kerennyt ampua. Se olisi kyllä pienestä kiinni. No niin, tultiin nyt tähän passipaikalle vielä oottelemaan, että vieläkö lintuliikennettä tälle aamulle saataisiin tässä tulemaan. Käydään tässä välissä kuitenkin läpi tätä meidän metäisyysasustetta, mitä tässä ollaan kesän ja syksyn aikana käytetty ja mitä jaksolla olette saattanut huomatakin, että mitä meillä tässä käytössä on ollut. Elikkä tosiaan tämä merkki, mikä on ollut käytössä, niin on Repo Extreme ja tämä asu, mitä meillä on ollut päällä, niin on Alpha G1X Fadea. Elikkä tämä on nimenomaan tämmönen kamoväritteinen kangas, mitä tässä päällä on ja metästykseen oikeinkin väriltään hyvin soveltuva. Ehkä tärkeimmät ominaisuudet, mitä me ollaan tässä pietyssä metäispuvussa, niin on tuo nimenomaan tuo kalvo, eli on hengittävä ja vedenpitävä kalvo, niin metäisominaisuuksista me piettään sitä itse tärkeänä asiana. Lisäksi mitä tässä muuta tulee mieleen, mitä hyviä ominaisuuksia tässä on, niin ihan ensimmäiseksi tuo integroitu huppu, eli tätä ei monessakaan puussa ole näkynyt, että muut valmistajat olisi tämmöistä huppua tehneet. Ja lisäksi taskuvalikoima on laaja, eli tosi hyvin löytyy taskuja. Meillekin tuntuu, että tästä tavaraa on aina mukana enemmän ja vähemmän, niin meille ainakin hyvä ominaisuus tuo tasku. Tämä kangas on hyvinkin tämmöinen sileä ja ei oikeastaan pidä ääntä, eli tämmöisessä lintutilanteessa, mitä mekin tässä teerisuolla tehdään, niin on tämmöinen tärkeä ominaisuus, että ei hirveästi ääntä syntyisi, eli mahdollisimman vähän, ja tämä on kankkautta siinä hyvä, että ääntä ei juurikaan tuota. Muutenkin saumakset on tehty hyvin vahvanlaiseksi ja on ollut kestävää tekkoa tähän päivään asti ainakin. Lisäksi tässä on laitettu noita heijastimia, niin ihan turvallisuustekijä sinänsä nekin pelkästään tässä puvussa. Ja sitten toki vielä mainittakoon näitä huonoja puolia kautta kehitettäviä asioita, mitä jokaisessa puvussa löytyy.
niin mitä me ollaan huomattu, niin lämpimillä kesäilmoilla niin on erittäin kuuma asuste, varsinkin tämmöiselle aktiiviliikkujalle, eli vähän turhan raskas semmoisen kesäilmaan tämä kampe on. Sitten lisäksi tämä paino, niin aika painava metäisyyspuku on kyseessä, niin siitä vielä pientä miinusta me annetta. Mutta tämä enempää jaarittelematta, niin voitte käydä tutustautumassa lisää tähän Alpha G1 X-Fade pukkuun tuosta Repo Extremin sivulta. Ja lisäksi, jos olette kiinnostunut tästä tilaamaan näitä kampeita, niin erämaiden kulkijat 10 koodilla alennusta lähtee 10% tuotteesta, niin sitä voitte käyttää hyödyksi. No niin, kello lakkalla vartili 9 ja päätettiin tässä, että eiköhän tämä aamu jo nähty. Ja seuraavaksi lähdetään Notskille ja katsellaan tuon uuden metäistyspuhelimen ominaisuuksia. Pysyhän mukana. Joo, eli tälle jahtikaupalle päivitettiin Evelistä tämmönen Oukiteli VP7 puhelin ja tämä on tosiaan luokitukselta IP68 ja sehän tarkoittaa sitä, että mä oon veden kestävä ja iskun kestävä siinä samassa. Ja mikä meille näin tärkeää muuten on tässä somehommassa, niin tosiaan tämä kameran laatu, eli kolmoskamera ja 48 megapikseliä on se pääkamera siinä ja selfie-kamera löytyy 16 megapikselin tarkkuudella ja sitten videokuvausmahdollisuus on ihan 4K-laatua, eli tosi hyvä sekin. Ja sitten mikä meillekin uutena on vähän tämmönen infrapunakameramahdollisuus, eli pystyy ihan pilikkopimmässäkin kuvailemaan ja ei tarvii puhelimen omaa salaamaa käyttää. Ja sitten mikä tärkeää, niin pitkä akun kesto, eli 8000 mAh löytyy potkuakuusta, eli useammankin päivän metästys- ja vaellusreissut pystyy hyvin käymään tämän puhelimen avulla. Ja sitten näyttö on tarkka, Full HD-laatua ja sitten nopeutta löytyy, 128 gigaa on sisäistä muistia ja 8 gigaa rammia, eli sieltäkin löytyy ihan hyvin potkoja. Sitten 2 vuoden suomalainen takkuu ja Evilistä kun tilaa, niin 1-3 päivän toimitusajalla, eli tosi nopeasti tulee kun päättää tilata. Ja eikä siinä. Ensi kokemuksien perusteella tosi hyvä tämmöisille erä- ja metsästysreissuille ja ei tarvitse huolehtia, että jos puhelin kastuu, että mennään pilalle. Jos kiinnostut, niin pistähän tilauksen, tuolta löytyy alapuolelta kuvauksesta linkki kyseiseen tuotteeseen. Niin sieltä löytyy myös lisää informaatiota. No niin, tuossa vielä lopuksi nuo nuotio tulee tuossa tehtiin ja makkarankin siinä rillailtti. Samalla tuossa katseltiin, kun aamu vielä tässä on ollut, niin tuota aukkoa, että tulisiko tuohon aukolle vielä lintuja, mutta ei tällä kertaa ei onni suosunut sen verran, että siihen joku teeri olisi vielä sattunut lentämään. Kaiken kaikkiaan yksi semmoinen hieno tilanne Jonilla pääsi olemaan, mutta siinä ei ihan kerrasta, ei se lintu kuitenkaan tipahtanut, mutta lintu kuitenkin saattiin tähän jaksolle ja mulla oli sen verran huono tuuri itsellä, että se oli ihan yksittäisestä sekunnista kiinni, että saako sitä ammuttua. Tällä kertaa se pääsi livahtamaan vielä kiikarista ohi, että tällä kertaa ei saalista siitä tullut. Mutta muistakaa, että jos videosta tykkäätte, niin laittakaa sitä tykkäystä sieltä ja kanavaa sitten tillauksi, jos materiaali on semmoista silmää miellyttävää. Kannattaa sitä tillausnappia painaa, niin ilmoitukset aina tullut teille päin sitten. Mutta tämä kummemmitta höpinöyttä, niin katsellaanhan seuraavan jakson parissa. Se on moro!